se oli toinen heitto ja nyt tulee oikein kunnon vonkalle. Kattokaas kuinka iso. Hyvää päivää. Hei, nyt on syysloma päällä ja nyt lähdetään etsimään kalakingiä. Haetaan parista torpasta nuoriso kyytiin ja lähdetään merelle ja katsotaan, antaako ahti meille ahvenia. Sen mä tiedän, että pojat tätä odottaa. Ei muuta kuin pysy mukana. Täältä tulee ensimmäinen kaveri. Hyvää päivää, Arttu! Tiedätkö, mihinkä tänään lähdetään? Kalalle. Mistä sä tiesit, että ottaa pelastusliivit mukaan? No, Linnea vaan haki ne tuolta tuolta autotallista ja mä en tiedä yhtään, minne mennä. Ja... Selvä. Sit kun mä näin ne, sit mä sanoin Linnealle, että menenkö mä merelle vai? Mä soitin teidän isälle ja sovittiin, että jos sä kyselet, mihin ollaan menossa, niin se olisi sanonut, että yksi tyyä reissu saatetaan veneelläkin. Mutta nyt lähdetään hei ahventa kokeilemaan. Nyt on hei takapenkille saatu pari nuorta miestä lisää. Siellä on kaksosveljekset Sulo ja Toivo. Miltä pojat elämä näyttää? Hyvältä. No tuo, tiesittekö te, mihin me lähdetään? Joo. Ketä teille paljasti? Mummo paljasti. Pojat oli syyslomaa viettämässä mummon luona ja nyt hei lähdetään katsomaan onko ahventa liikenteessä. Ja etupenkille otettiin Arttukin kyytiin ja mä luulen, että te kolme kaverusta pärjäätte vesillä hyvin ja mä tiedän, että mä pärjään kyllä teidän kanssa. Enää ahti päättää, saadaanko me kaloja. Mut ei mitään, hei lähdetään kokeilemaan ja vietetään mukava päivä vesillä. Nyt on vene lastattu, siellä on ahvenvehkeet ja pojilla on pelastusliivit päällä. Arttu vielä laittaa, viimeistelee omansa ja ei kai nuoria miehiä yhtään jännitä? Ei. Ei yhtään vai? Ei. No se on hieno kuulla, ei mitään hei. Lähdetään vesille ja ajetaan ensimmäiseen kohteeseen ja nyt on kaikilla lämpimästi päällä, onko? Joo. Mulla on vielä laukus, siellä on vähän pipoa, hanskaa, rukkasta jos tarvitaan ja juomista ja evästä on sitten mukana, niin lähdetään hei katsastaa, miltä meri näyttää tänne. Mennään! Nyt tultiin pojaa kohteeseen ja tässä heitetään ahventa ja millä perusteella tämä paikka nyt valikoitiin. Eli tässä on lähellä virtavettä. Tuuli on työntänyt pikkukalaa tänne mataliin. Ne haistaa tämän virtaveden ja sen perässä sitten ahvenkin on. Ja kuinka moni teistä osaa jikata? Eli kaikilla on jikaustekniikka hallussa, sen mä tiesinkin, koska se syy miksi te pääsitte nytten reissuun, niin johtuu siitä, että te ootte kovia kalamiehiä. Mikään ei ole niin hienoa, kun nuoret lähtee kalalle, niin sen takia te olette kyydissä. Siitä hei saatte valita jikivälineet. Otatte sillä lailla oman maun mukaan siitä. Titsa avaa, Arttu heittää. Siinä Artun ensimmäinen heitto ja katsotaas Artun jikikalastustekniikka. Muistinko mä kertoa, että kalastusopas ei koskaan voi taata sitä kalan tuloa. Mut kalastusopas voi taata sen, että meillä on täällä veneessä mukavaa ja hauskaa ja sit mä lupaan viedä teitä mahdollisille ottipaikoille. Ja siellä oli tuo Artula kalaa ja vieläkin. Siellä on kala. Se oli ensimmäinen heitto, siellä kävi jo kala, ei muuta kuin heitä uudestaan. Mä vähän säädän sitä sun jikiä, eli se kävi ahven sitä pikkasen nyppäämässä irti. Ei muuta Arttu kuin uusi heitto ja heti kun tuntui samanlainen tärppi, niin sit vaan koko ajan kelaa täysillä. Ja sit kun on metri siimaa jäljellä, niin sitten nostaa veneesi. Sieltä. Kattokaas. Nyt on oikein komio vonkale. Hyvä Arttu.
se oli toinen heitto ja nyt tulee oikein kunnon vonkalle. Kattokaas kuinka iso aave. Tää on ihan sairaan iso. Tää on ihan älyttömän iso. Ei voi olla totta. Onnittelu Tarttu, viedäänkö iskelle ja äitille? Saanko? Sulo lähtee siitä, Sulon ensimmäinen heitto. Sit vaan pojat muistaa sen, että heti kun tuntee jotain, niin sit vaan vapa pystyy ja älytön kelaus. Siellä ensimmäinen heitto Sulolla ja siellä ahven taivuttelee vapaa. Komia köllikkä, sit vaan käännä tänne. Siitä se lähti. Oliko tää se mitä tultiin hakemaan? Joo. Olihan tää vähän satumainen aloitus. Yleensä ei lähde homma näin käyntiin. Artula taas melekonen kölli ahven taas. Ja mies on yhtä hymyä. Ja siellä on sitten Sulolla ahven. Ja se karkas. Siitä sitten Toivon ensimmäinen heitto. Se lähti sinne. Ja sieltä. Ei muuta kuin vapa pystyy ja tasainen kelaus. Ja kattokaa sieltä nuori mies. Se oli lähellä. Ei muuta kuin toinen heitto kehii. Sinne meni. Mut tälläin se on, että ahven ei anna armoa. Jos on pienikin tauko. Ja sieltäkö ei. Että ahven ei anna armoa, että jos se on siiman päässä, niin sit pitää kelata välittömästi ja koko ajan. Ja senä Arttu, sä aloitit kalastamisen? En mä muista. Paljonko sulla on ikää nyt? Oli 7. Sä oot 7 ja... Mä luulen, että sä oot niin pienestä kalastanut, kun tuo sä oot osannut kävellä. Ja oot kyllä niin innokas kaveri. Kaveri aina kalahommiin lähdössä. Mä tiedän, että välillä sun isää harmittaa se, että kun se ei vaan kerkee sua niin paljon viedä, kun sä haluisin, mutta mä tulin nyt sut hakemaan. Oliko tuo sun ennätysahvento ensimmäinen? On mä joskus varmaan isommankin saanut. Joo, mut komia kumminkin. Hieno homma. Sieltä Arttu sai taas melkoisen vonkalle. Se oli 200 grammaa hei. Sit vaan pojattua. Jättäkää seuraavan kerran 1–1.5 metriä siimaa kelaamatta, niin siitä kun nostaa, niin sit on hyvää työskentelytilaa. Mutta hieno kala Arttu, sekin voidaan pistää sumppuun. Näytäs oikee tuo. Siinä on komia ahvena, hei. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Ja sieltä Toivolla, sit vaan koko ajan kelailee. Eikä yhtään löysää, mahtavaa, se tuli oikein vauhdilla ja sieltä Toivolle komia ahvena. Sieltä nousee taas komia köllikkä. Toivon kuuluisat Nyt on isompi vai? Oho! Nyt on komia. Oi, se onneksi putos veneeseen. Hieno, näytäs tänne. Se on oikein ahve, kyllä nyt kelepaa. Viedäänkö se iskälle ja äitille? Tekniikka, eli heiton jälkeen vajotellaan ja sitten aina muutama kellaus ja välillä pavankärjellä näpytetään. Sieltä hienosti. Kyllä se vaan on näin, että tekniikka toimii. Ja siitä reilusti siimaa jätetään, että sen saa kiinni.
Hieno. Ei tarvi näitä miehiä neuvoa. Kyllä te ootte niinku ihan jikauksen ammattilaisia. Siitä lähti tota, koska sulla sä oot aloittanut kalastuksen? En muista. Mut kyllä sä jokusen vuoden oot kalastellut. Tunteeko se nahvenen tärpin sitten siellä? Tuntee. Näköjää. Mä luulen, että Arttu, mä en tiennytkään, että sä oot näin kova. Sieltä, Arttu, se oli, Arttu, se vaan on ahven miehiä. Ei muuta kuin. Siitä lähtee suloheitto ja katsotaan sulonen salainen taktiikka, eli pohjaan vajoitus ja sit muutama kelaus. Osaatteko te pojat sanoa, mikä ahven jikauksessa on tärkeintä? Miten sen kalan saa pysymään siellä koukussa? Laittaa vapaan suoraan ja kelaan täysin. Juuri näin. Siinä oli Artulla oikeet. Eli vapaa ylös ja kelataan koko ajan, eikä yhtään löysiä. Se, joka löysää antaa, niin se kalaa vihaa. Eli siiman kireys. Tieltä vaan nousee. Ja heti kunnon kölli. Tiedätkö, että se painaa tota yli 300 grammaa. Mitä te ahvenista yleensä laitatte? Fileitä. Pannulla paistelette? Joo. Juuri näin. Pistetään se sumppuun. Sumppuun tämäkin. Siellä on kalakingien ahvenaiset ja ne siellä säilyy sitten ja voidaan sitten päivän päätteeksi päästään vielä takaisin ne, mitä ei oteta. Mikä toivo kalastuksesta tekee mukava? Raitti silmastaa. Ja kala on päässä. Oikeet sanat kannatti valita. Ja sieltä nousi. Sieltä. Se on pinkki fish hunter. Sieltä lähtee tuivoheitto ja Arttu työskentelee täällä. Minkälainen olo siitä tulee, kun ahven oikee tempoo vavan päässä? Kiva. Onko siinä niinku koulumurheet ja läksyt mielessä? Ei. Miks sä lähdet aina kalalle? Mä en oikein kiinni. Se on vaan niin kiva. Juuri näin, ei siihen syitä tarvitse. Ja sieltä Toivo. Hienosti toivotti haltuun sen, että jättää metrin puolitoista siimaa jäljelle, niin siitä on helppo ottaa se ahven sitten käteen. Ja sieltä Toivolle komia kölli. Ei teitä tarvi kyllä opettaa. Ei tarvi opettaa. Mä oon Tarttu oppinut kalastushommat. Niitä joo, se on ihan oikein. Teidän isä on oikein suurkalamies. Sorsa joskus kaislikosta huutaa, että näks, näks. Sit sille pitää vastata, että no näen. Nyt otetaan hei päivän loppuun semmonen kalastuskilpailu. Saatte kaikki kolme heittoa. Jos joku saa kolme heiton aikana kalan, niin saa kaksi lisäheittoa. Ja jos niiden kahden aikana saa kalan, niin saa taas kaksi lisäheittoa. Saa suorittaa. Jos ei tule yhtään kalaa, niin lähdetään kotiin. Ja ensimmäiset heitot lähti. Ja muistakaa, että tuota on leikkimielinen kilpailu. Ja ihan rauhallisesti, kun kalastaa, niin sieltä tota voi niitä tuloksiakin sitten tulla. Ensimmäiset heitot oli tyhjiä ja sitten vaan saatte heittää toiset heitot. Sieltä lähti. Hieno homma. Sinne lähti kakkosheitot.
Jaahas, sieltä vaan kala. Elikkä pari heittoa tuli lisää. Pari heittoa tuli lisää, elikkä tota nyt teillä on tältä kierrokselta yhdet jäljellä plus sitten kaksi lisäheittoa, elikkä kolme heittoa joka miehellä. Sulo pelasti sen. Ja Arttu, se oli lähellä. Se oli lähellä. Sitten taas kolme heittoa saa suorittaa. Elikkä ensimmäistä kierrosta jäljellä yhdet heitot. Ja näitten heittojen jälkeen niin te olette tienannut jo seuraavan kierroksen, eli kaksi heittoa. Ja vaikka tulisi joka heitolla, niin sillä pääsee vaan seuraavalle kierrokselle kaksi heittoa, eli pienemmälläkin saalismäärällä pärjää tässä kisassa. Ja sieltä. Se oli lähellä. Se oli lähellä. Sitten vaan. Nyt alkaa sitten tota virallisesti se tota ensimmäinen voittokierros, eli kaksi heittoa kaikille. Ja jos joku saa kalan, niin tulee uusi kierros. Ja lyhkäisen heiton saa uusi. Sieltä. Jätkät tienas taas toisen kierroksen. Elikkä vanhaa kierrosta yksi heitto jäljellä. Ja tota, muutetaanko sääntöä sen verran, että jos aina yhden kierroksen aikana tulee, niin sit lähtee heti se seuraava kierros käyntiin. Elikkä nyt kun Toivo sai, pistetään tuo sumppu, se on komia kala, niin saatte kaikki kaksi lisäheittoa. Ja aina kun tulee kala, niin sillä alkaa sitten seuraava kierros. Se on komia. Elikkä uusi kierros. Uusi kahden heiton kierros alas. Jaaha, sieltä tulee Artulle. Sieltä tulee Artulle. Se karkas. Eli Arttu saa vielä yhden heiton. Ja aina kun heitetään viimeistä heittoa, niin ottakaa rauhassa. Muistetaan, että on loma, ei koululäksy ja fiilis on hyvä, keli on komia. Tuleeko vielä kierros? Ottakaa rauhassa ja muistakaa välillä nyky. Joo. Toivolla viimeinen heitto. Nyt ottakaa pojat sitten rauhassa. Saadaan Arttukin vielä seuraavalle kierrokselle. Heti kun tuntuu pienikin, niin sit vaan niinku kelaa ja kokoaa ja pysäytä siihen Toivo. Sit vavan kärjellä pientä paikalla vaan ihan semmoista, joo. Pientä vielä. Sit kelaat yhden kierroksen. Taas.
kierroksen kelaat. Taas. Ei. Nyt saatte kaikki vielä yhden heiton. Tulikin joka pelissä on extra bonus, eli yksi ylimääräinen heitto. Jos joku saa kalan, niin tää lähtee uusi kierros käyntiin. Se on hyvä nähdä teissä. Silti rauhalliset otteet. Rauhalliset otteet tässä hommassa. Ja sieltä Sulo tienaa kaikille tota. Sieltä komia ahven. Kaikki saa sitten kaksi kierrosta. Ja sieltä Toivolle komia. Ois se ottanut sen vasta seuraava. Otetaan se sumppuun se kala. Tehdään siitä evästä. Elikkä sillä kalalla uusi kierros. Hyvä. Se oli oikein kisaheitto. Onko pojilla kylmä? Ei. Hyvä. Sieltä tuli kaikille kaksi lisäheittoa kaikille. Kyllä se veikisen vähän pitkälle. Mä ajattelin, että me lähdetään jo pojat jo minuutin päästä silloin kun aloitettiin, mutta ei. Me on jo 10 minuuttia heitetty. 10 minuuttia heitetty. Elikkä kaksi lisäheittoa Toivo ansaitsi porukalle. Sulla on jo heitot täynnä. Katsotaan miten pojat, minkälaisilla tekniikoilla. Rauhallista tekniikkaa. Välillä näköjään pienten hypytystä. Siellä Artula otti maapalloa, onneksi irtos. Hienosti osasi tarttu pompauttaa se. Tällaista se pojat se kalastus on. Ei autako pistää vavat naftaliiniin ja lähtee kotiin jo. Mut hei, meillä oli aivan huikea päivä. Tuliko sitä ahventa? Tuli. Ja kivaa oli? Joo. Juuri näin. Sitä tänne tultiin hakemaan. Ja minkälaiset fiilikset Toivolle jäi päivästä? Hyvät. Ja mitä Arttu päivä pulkassa? Malttaako sitä täältä lähtee? Ei. Olis pidempäänkin vai? Joo. No varmasti, mä uskon. Keli on komia, mutta meillä on niin paljon kalaa, että toi... Nyt me saadaan lähteä kotiin ja saatte vielä ne kuuluisat yhdet heitot. Arttu heitti jo sinne ja Sulo ottaa sen sieltä. Mutta tuo onneksi ei ollut enää kisa, niin päästään kotiin täältä. Se on vähän parempi vai? Kyllä, sieltä komia raitapaita nousee. Mikäs tässä poikien kanssa oli kyllä mahtava päivä vesillä. Ja... Nyt on hei päivä pulkassa. Ja mä ajattelin, että tuo nyt teistä tehdään kalakingi. Ja tuo, tässä on jokaiselle oma kalakingin paketti. Näin, olkaa hyvät. Ja tota, siellä on viehelaatikko, siellä on kalamittatarra ja sitten kalakingin näpäri. Ja tiedättekö, miksi te nyt te saitte ne? Yksinkertaisesti sen takia, että
Mä oon kuullut, että te olette tosi kovia kalastajia. Te käytte kalassa ja kävisitte enemmän kuin te sinne pääsisitte. Ja nyt on teidän päivä sitten ollut päästä mukaan veneeseen. Ja veneessä oli todella mukavaa. Siellä te olitte rauhallisia. Siellä vältyttiin isommilta haavereilta. Kalaa tuli. Ahti oli meidän puolella ja se johtuu siitä, että meillä oli onneakin matkassa. Joka päivähän ei tuommoista satumaista kalansaalista tule. Ja tuo Artullakin oli ekalla heitolla ja tokalla heitolla oli kalatapahtumaa siellä. Ja sama Sulolla ja Toivollakin oli heti siinä alkuun sitten kalaa ja sitä sitten tuli pitkin päivää. Haluatteko te nyt lähettää Suomen nuorisolle terveisiä? Käykää kalassa ja nauttikaa raikkista ilmasta. Juuri näin. Näillä terveisillä hyvä jatkaa hei. Eteenpäin ja mukavaa syyslomaa teille. Nyt kalan käsittelyä seuraavaksi ja sitten te pääsette kotio paistelemaan ja maistelemaan. Ei muuta kuin mukavaa syyslomaa teille ja kiitoksia. Mulla oli äärettömän kivaa. No niin pojat, tässä on ahvenia ja nyt ne tuolla sumpussa säilyy hengissä. Kun näitä viedään kotioon ja aletaan laittaa ja kala pitää ensin tainnuttaa, eli lyödään tuohon niskan päälle. Ja sen jälkeen niin täältä puukolla, taikka sitten vedetään kiduskaari, niin avataan kurkku, niin siitä sitten valuu veri pois. Elikkä semmoset vähän pienemmät, mitä me ei haluta, niin ne on elossa. Niin me voidaan ne sitten heittää veteen. Ja sitten vähän isommat ja paremmat, niin ensin tainnutus, täältä sitten kurkku auki. Tänään kalastusoppaan päivän pelasti se, että te ette ollut mitään ensikertalaisia. Kyllä näki niin kuin joka miehestä sen, että sitä virveli on pidetty kädessä usein niin kuin yhden viikonlopun elämänsä aikana. Että tuo homma oli hallussa ja mulla oli helppoa. Sitten sumppu on tyhjä, vesi päästetään sieltä pois. Sitten lähdetään fileeroimaan. Nyt kun aloitetaan fileeraus, niin on hyvä olla tämmönen muovilevy. Sitten me tarvitaan terävä. Pikkasen joustava veitsi. Me tarvitaan kalapiikki. Ja sitten hyvä olisi olla tämmönen puukon teroti. Jos tylstyy, niin sen saa se teräväksi. Ja yksi tärkeimmistä on juokseva vesi. Eli me saadaan puhdistaa nämä välineet ja kädet. Ja tärkeetä, että kun kalaa laitetaan, niin sitten välineet ja muut on puhtoita, niin ei tule sitten niitä haavereita. Hei, tilaa meidän YouTube-kanava. Siellä pääset seurailemaan seikkailuja kalakingien kanssa ja eihän sitä koskaan tiedä, missä me seuraavaksi ollaan. Mukavaa syksyn jatkoa.